isälle kirje. Hei, hyvä isä. Olet ollut siellä ulkomailla niin kauan, että olet päässyt tervehtimään minua tänne Pullonpyörittäjän taloon. Joten toivoisin, että tulisit seuraavan 3 viikon aikana tänne. Minulla on ollut hyvin tylsää päällä ja toivon, että tulet tänne taas kerran. Terveisin Peppi Potta, Pöytäliina, rullakartonki, kissanpieru, pullon tyhjentäjä, tytär, puolikittä. Tule tänne. Pitäis käydä nukkumaan. Kuka sä oot? Hanna Haamu tietenkin. Kaikkien haaveiden kuningatar. Missä mun rahat on? Veit sä ne? Ai rahasi, en minä niistä tiedä. Mutta jos tarkoitat kenties aarrettasi, ne minä korotin tuhkana tuuleen. Se katos. Näit sä niitä? Jos tästä nyt sais kunnolla jotain. Hitsi, mutta ei... Ai! Hitsi, kun mä aina leikkaan sillä pylyllä. Mikä tää on? Kato! Ika! Mä löysin sen!